why not leave it off? They can be collected at any time. Yeah, they can help out very quickly. They should get rid of that. Aivan varmasti se tätä, kyllä siinä olisi syytä niin ihmisten seurailla vähän toisiansa ja jutella ja näin. Että se ei ole se niin itsekeskeistä se kaikki homma, että se on vaan se oma itsensä asia olisi tärkeä. Että, mutta kyllä se pitää olla niin toisellekin aikaa, jos jotain huomaa, niin se on ehdottomasti.